Hei. Tää ei käynnisty. Miten niin käynnisty? Ei käynnisty! Voi! Mitä me nyt tehdään? Pitäisikö soittaa Sjöbergille? Joo. No, haloja. Mäkippelto tässä. No ei kummempia. Vaihdoin hommia. Joo, pankki alalla nykyään. Niin sitä lähdin soittelemaan, että auto jätti. Että pystyisikö tulee sellainen suht koht nopeasti. Auto jättää. Sjöberg ei. Hinaus Sjöberg.